Ja täällä on aivan kamalasti ihmisiä. Olen pahoillani, Maria. En kertaa kaikkiaan löydä mistä majapaikkaa yöksi. Asimmekin väsyin jo ja jätimme sen ulkopuolelle niitylle yöksi. Pimeä alkaa laskeutua. Sinulla ei olisi hyvä olla ulkona enää tähän aikaan päivästä. Lapsemme syntyy pian ja sinä tarvitset lepoa. Mutta mistä me löydämme paikan, jossa voisimme sellaista jonkin? Kylläpä he ovat uupuneen näköisiä. Mistähän me löydettäisiin heille lepopaikka? Eihän meillä ole täällä mitään muuta kuin tuo vanha talli. Minkä me voitaisiin tehdä siitä vähän miellyttävämpi paikka? Oja, hei, Aleksanteri, löytyisikö meitä olkia? Eikö siellä tallin lattialla ollut olkia? Käydään pistämässä sinne niitä. Mitähän muuta sinne talliin voitaisiin laittaa? Eläimiä tietysti, hei. Karoliina, onko meillä olemassa mitään eläimiä, mitä voitaisiin viedä talliin? Ja näin paljon eläimiä, ne tarvitsevat tietysti ruokaa. Ei. Onko meillä jotain ruokakulhoa noille eläimille? Onko meillä seinää olemassa? Voisitko tuoda? Nämä on nälkäisen näköisiä kaikki. Hienoa. Mitäs meiltä vielä puuttuu? Tuo on kyllä aika pimeän näköinen. Mistäs me saataisiin valoa? Ei, mutta tuoltahan tuleekin pieni enkeli. Ja se tuo valon mukanaan. Hienoa. Nythän tuo on aivan kovikkaan näköistä. Eikö niin? Hei, mutta mitä tuolla seinällä nyt tapahtuu? Siinä on syntynyt pieni lapsi. Kuunnellaanpas. Kyllä lapset olivat ystävällisiä, kun nauttivat meille pieni tänne talliin. Täällä meidän on hyvä levätä. On pienen vasta syntyneen poikammekin mukavampaa olla täällä kuin ulkona. Eläimet ovat ruokaa seensä sännyksi ja tekevät tälle nauttimana. Niin, eikö olekin ihmeellistä? Ja katso, miten tuon tallimen yläpuolella oleva takti tuo meni valoa. Ei uskoisi, että tämä oli äsken vain pimeä talli. Mutta eikö se enkeli, joka sinulle ilmestyi 9 kuukautta sitten luvannutkin, että Jumala on antanut pojallemme sinun tehtävän? Hänestä tulee kuningas, Messias, Herra. Sitä sama enkeli kuulemaan kertovat myös paimenille. Ovat tulossa vastaamme katsomaan. Kuule, kuinka ulkona lauletaan. Ja nyt lopulta lauletaan kaikki sitten enkelitaivaan yhdessä.
kyllä. Joulupukki. Laitetaan joulupukilauko kaikki. Meillä on ihan varmasti joulupukki jossakin piilossa. Valkopartaa vanha ukki, eikä staakkaa paina selkää, käypä tänne emme pelkää. Silmät silkohapset. Joulupukki, valkopartaa vanha ukki. Kova pukki.